Hyvää huomenta. Pörssissä nousu jatkuu. Maailmanmenossa on tärkeämpiäkin aiheita pohdittavaksi kuin osakkeet, mutta pysytään osakkeissa, mitä näihin videoihin tulee. Sijoittajien keskuudessa poristaan paljon, elämmekö karhumarkkinan rallissa, eli yleismarkkinan lasku jatkuisi pian vai teemmekö pian taas uudet huiput, kuten nousumarkkinaan kuuluisi. Esimerkiksi teknologiaindeksi Nasdaq on noussut niin rajusti lyhyessä ajassa, että vastaavaa on tapahtunut vain 12 kertaa viimeisen 20 vuoden aikana. Keskimäärin pörssi on tuottanut 8% seuraavan 100 päivän aikana tällaisen ilmiön jälkeen. Vaikka menneet, otokseltaan hattaran vahvat tilasto-otokset voivat antaa jotain osviittaa lyhyen aikavälin tulevaisuudesta, en osakepoimena liikaa hullaantuisi. Taantumamurheiden kanssa sijoittajat eivät ole suinkaan yksin. Niin yksityissijoittajat kuin ammattilaiset pelkäävät maailmantalouden veturin Yhdysvaltojen ajautuvan taantumaan ensi vuonna markkinakyselyn mukaan. Tulevaisuus on aina arvaamaton, salkussa menee kohtuullisesti, kun omistaa firmaa, jotka pärjäävät yllättävissäkin käänteissä. Euroalueen inflaatioon ei näy nopeaa helpotusta. Energia selittää toistaiseksi ison osan inflaatiosta, mutta kun samaan aikaan poliittinen paine irrottautua Venäjän energiaputkista kasvaa, ei tällä suunnalla ole luvassa helpotusta. Mitä pidempään energiainflaatio jatkuu, sitä todennäköisemmin hintojen nousu leviää kaikkialle talouteen. Lisää aiheesta löytyy Marianen Makrosta. Puhutaan tällä videolla, miten suomalaiset ovat dipistä sipaisukansaa. Ukrainan sodan eskaloimassa pörssiromahduksessa on nostettu osakkeita ennätysmäärä tavallisten sijoittajien parissa. Tämä dippi on kuitenkin luonteeltaan tyystin erilainen kuin aiemmat. Olen puhunut ihan liikaa korkokäyrästä viime aikoina, mutta huomauta lyhyesti, miten pörssi on tuottanut vielä keskimäärin pari vuotta kohtuullisesti käänteen jälkeen. Muista laittaa peukka ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Olisin kiitollinen. Olen viime aikoina puhunut paljon, ehkä vähän liikaakin korkokäyrän kääntymisestä pahan ilman lintuna pörsseille. Niin ei kuitenkin paikallaan painottaa, että tämä hehtaaripyssyhän ei ole kovin tarkka indikaattori ajoittamiseen. Ryan Detrickillä oli Twitterissä hyvä taulukko, missä on muutamia nostoja korkokäyrän kääntymisestä ja minkälaisia markkinan tuotot ovat olleet sen jälkeen. Kuten huomata saattaa, pörssihuippujen saavuttamiseen on mennyt keskimäärin vajaa 2 vuotta. Pörssit ovat nousseet vielä 30% kääntymisen jälkeen. Tämä on juuri se läppä, kun kaikki unohtaa korkokäyrän kääntymisen antaman varoitussignaalin melko pian, mitään välitöntä vaaraa harvoin onkaan. Vähän pidemmälle katsoen sijoittajille on tullut pari kertaa isommin luntatupaan korkokäyrän kääntymisen jälkeen. Pahin kerta lienee finanssikriisi, jonka pohjat olivat 50% alempana kuin sillä hetkellä, missä korkokäyrä kääntyi negatiiviseksi. Mutta muut kerrat ovat olleet vähemmän dramaattisia, ja pohjaa ei voi tietää kukaan etukäteen, joten tämä on vähän populistinen tapa tuoda vaarat esille. Pitkäjänteisenä säästäjänä yhden syklin arvailut sinne tänne voi jättää omaan arvoonsa. Silti on hyvä tiedostaa talouden taivaalle kasaantuneet tummemmat pilvet horisontissa, mistä korkokäyrän flirttailu kertoo. Onko esimerkiksi nyt hyvä aika lisätä osakepainoa syklisissä osakkeissa? Jätän katsojan omaksi pohdinnaksi. Kun pörssissä romahtaa, laita Tokmanista haettu ilmainen ämpäri alle. Näin tuntuu ajatellen useat suomalaissijoittajat maaliskuussa. Suomen yksityissijoittajan parissa suosituimman osakevälittäjän Nordnetin mukaan dippikansa osti osakkeita nettona enemmän kuin koskaan aiemmin. Jopa koronaromahdus keväällä 2020 jäi kakkoseksi. Suomalaisten luottamus osakkeisiin ei siis ole kokonaisuutena huojunut ja optimismia tulevaisuuden suhteen tuntuu piisaavan. Nordnetin kautta ostettiin erityisesti osinko-osakkeita, kuten Nordea ja Sampoa. Mielenkiintoisesti myös Nokian renkaita, jonka julkisuuskuva on saanut ryöpytystä viime aikoina. Sen sijaan pienempiä yhtiöitä, kuten Qt, Revenio tai Incap lyötiin laitaan. Yleinen sijoittamisen suosion trendi jatkuu, sillä Euroclearin tilastojen mukaan Suomessa ylitettiin miljoonan osakkeenomistajan raja maaliskuun viimeisenä päivänä. Sijoittamisen suosion kasvuhan on luonnollisestikin pitkässä juoksussa hieno asia henkilökohtaisen taloudellisen hyvinvoinnin parantamisessa Suomessa. Tätä voisi verrata vastaavaan vallankumoukseen kuin aikoinaan Pohjois-Karjala projektimiesten terveyden parantamisessa, kun kansalle saatiin valistettua voin ja lenkkimakkaran vaaroista. Helsingin pörssin kaupankäyntivolyymi oli maaliskuussa lähes yhtä voimakasta kuin Stonks-hypen keskellä tammikuussa 2021 ja koronaromahduksessa maaliskuussa 2020. Nordnetin maajohtaja Suvi Tuppurainen tokaisikin, että pörssien tapa toipua nopeasti dipeistä tukee osaltaan sijoittamisen kasvua. Mikäs siinä, kun pörssihän tarjoaa tuottoja ilman kipua. No pain, yes gain, kuten sali-ihmiset sanovat, vai miten se meni. Törmään usein kommentteihin, jossa on kuin sisäänrakennettuna ajatus siitä, että kansan enemmistö on väärässä ja he osuvat aina ostoissaan kurssihuippuihin. Kuitenkin viime vuodet dipistä sipaisuhan on osunut lankulle täysin yksityissijoittajille.
Totta kai ison joukon sisällä on paljon hajontaa, sillä joskus käsi tarttuu putoavan puukkoon, mutta näin kokonaisuutena ajateltuna tuntuu pitkäjänteinen säästäminen osakkeisiin voi vaan vallan hyvin. Tavallisen säästäjän kohdalla vaihtoehdot ovat edelleen vähäiset. Euroalueella inflaatio hätyttelee jo 10% rajamailla. Suomessahan inflaatio on toistaiseksi ollut alle 5%, silti, koska talletustilin korko on 0, häviää käteisessä rahassa varmasti tuo 5% vuosivauhtia. Vaikka korkojen nousulle on painetta, ei nollakorkoiset talletustilit vaikuta jäävän heti historiaan. Osakkeessa pelkästään osinkotuotto on tällä hetkellä 4%, jos ottaa koko pörssiindeksin raaksi mittapuuksi. Se kompensoi jo melkein kokonaan inflaation aiheuttaman ostovoiman laskun. Sen lisäksi monet pörssiyhtiöt pystyvät nostamaan hintojaan inflaation mukana. Kuten olen usein todennut, osa pörssiyhtiöistä jää ikävästi inflaatiopuun ja kilpailukuoren väliin ja niiden tulos häviää kustannuspaineen alle, mutta kokonaisuutena pörssiyhtiöiden pitäisi pärjätä kohtuullisesti. Puhutaan vielä vähän lisää tästä viime aikojen pörssidipistä. Sen aineksia on ollut käsistä lähtenyt inflaatio. Inflaatio rassaa monien firmojen tuloksia. Sen lisäksi se on saanut keskuspankit varpailleen. Samaan aikaan voimakas talouskasvu uhkaa nuukahtaa. Ukrainan sota ruokkii entisestään inflatorisia paineita sekä poliittista epävarmuutta. Tässä mielessä tilanne on toisenlainen kuin aiemmissa rysäyksissä. Aiemmilla kerroilla talous voi selkeästi pahoin, eikä inflaatiosta ollut tietoakaan. Sen takia oli odotettavissa, että sekä keskuspankit että halutessaan myös valtiot voivat elvyttää huoletta lisää, kuten 2018 teollisuustaantumassa tai 2020 kevään kriisissä. Nyt tämä dippiostoksiin rohkaiseva elementti loistaa tyystin poissaolollaan. Sen sijaan edessä on lisää rahapolitiikan kiristystä. Perjantaina Yhdysvalloista tuli jälleen kerran erinomaista työllisyysdataa. Pandemian aiheuttama raju työttömyys on muuttunut työvoimapulaksi työmarkkinan elpyessä vahvasti. Tämä on hieno juttu, sillä mikä olisikaan parempaa yleiselle hyvinvoinnille kuin se, että ihmisillä on töitä. Mutta sijoittajan vinkkelistä tilanne on hieman kaksijakoinen. Pingottunut työmarkkina pakottaa firmat nostamaan palkkoja houkutellakseen työntekijöitä, mikä heikentää niiden omaa kannattavuutta. Ellei ne pysty siirtämään kasvavia palkkakustannuksia hintoihin. Totta kai monet osakesäästäjät ovat myös työssäkäyviä ihmisiä, kuten minä itse, joten tätä palkkaa nousupainetta ei suinkaan voi ottaa pelkästään negatiivisena uutisena, vaikka firmoille se sitä voikin olla. Paisuvat palkat vuorostaan ruokkii myös inflaatiota, josta ei voi enää pelkästään syyttää tuotannon pullonkauleja tai niitä energian hintoja. Toisekseen talouden on vaikea jatkaa loputonta laajentumistaan, kun lähes kaikki potentiaaliset työntekijät ovat jo sormin äärellä. Tuottavuutta voi parantaa, kuten viime videolla nostin esiin, mutta se on melko hidasta. Vahva työmarkkina poistaa Fediltä kaikki syyt olla kiristämästä korkoruuvia. Vahva talous kestää jonkin verran koron nostoja, mutta osakkeiltahan se vetää samalla turvapatjan alta pois. Pörssillähän vaivalloinen talousympäristö ei ole fiasko, päinvastoin. Finanssikriisin jälkeinen massiivinen nousumarkkina tapahtui osin korkean työttömyyden varjolla, kun keskuspankki yritti elvyttää taloutta kaikin keinoin samalla. Tässä mielessä sijoittajalla on monia hyviä syitä olla aiempia dippiostoskertoja varovaisempi, vaikka taloudessahan rullaa edelleen kohtuullisesti. Inderes.fistä löytyy tänään mielenkiintoinen premium-raportti inflaatiovaikutuksesta mallisalkku eri yhtiöihin, kuten Qt, Remedy, Revenio tai Sievi. Lisäksi jälleen kerran viilattiin vähän Cargotecin ennusteita kustannuspaineen alla. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.